meidän seuraavaan aiheeseen, ja se on riittävä budjetti henkilökohtaisessa budjetoinnissa. Ja tulen tässä esityksen alussa menemään tähän kestävyyden tematiikkaan vielä lisää, sillä käsittelen sitä, että mitä se sosiaalinen kestävyys oikein on. Ja riittävyys on yksi sosiaalisen kestävyyden osa-alue. Sitten tosiaan alan määritellä sitä riittävyyttä, ja sen jälkeen me mennään käsittelemään riittävää budjettia näissä aineistossa, mitä me on teille toimitettu. Tämä taustamateriaali tai diapaketti, ja siellä on kansainvälisiä aineistoja ja sitten siellä on kansallista aineistoa. Ja katsotaan, että mihin asti ehdimmekö käydä kaikki läpi vai jätämmekö sen kansallisen aineiston tällä erää käsittelemättä. Voitte sitten itse katsoa sitä jälkikäteen, jos näin käy, mutta yritän pysyä siinä, että saataisiin käytyä koko asia tässä läpi. Ja nyt sitten siirrymme siihen, että mitä sosiaalinen kestävyys on, joka tuossa äsken Jaakon esityksessäkin nousi esille. Ja alun perinhän se on tullut Brundtlandin komitean työskentelyn tuloksena, ja siellä siis sosiaalinen kestävyys on yksi kestävän kehityksen osa-alueista. Kestävä kehitys, joka erityisesti tähtäimessä oli, että myös tulevat sukupolvet otetaan huomioon. Toisaalta joidenkin näkemysten mukaan kestävä kehitys olisi jo ollut esillä huomattavan paljon aikaisemmin. Ja sittemmin kestävästä kehityksestä on alettu myös käyttämään käsitettä kestävyys, eli se on niin kuin muuttanut myös, että se on niin kuin sama asia, mutta toisenlainen käsite. Ja todella niin perinteisesti tähän kestävään kehitykseen on aina kuulunut tuo ekologinen kestävyys, sitten on tullut mukaan taloudellinen kestävyys ja sitten tämä sosiaalinen kestävyys. Niiden painoarvot on vaihdellut myös näissä YK-ohjelmissa, että minkälaisia painotuksia niillä on tai miten eri tutkijat näkee nämä, mutta sosiaalinen kestävyys on kuitenkin saanut yhä enemmän painoarvoa. Ja tuorein tämmöinen kestävän kehityksen toimintaohjelma on tämä Agenda 2030, jossa me huomaamme, että sen tavoitteena on ihmisen, talouden ja ympäristön sisältävä kestävä kehitys. Niin siis ihmisellä me voidaan tässä nyt viitata sosiaaliseen kestävyyteen, sitten tulee tämä talous ja ympäristö eli ekologinen kestävyys. Sitten siinä lukee, tai tavoitteena on poistaa äärimmäinen köyhyys, se tuntuu jotenkin sellaiselta, että se olisi jo aika huonolla tasolla, millä tavalla ihmiset tulee toimeen, mutta se on selkeästi kuitenkin sinne riittävään liittyvä sana. Ja Suomi siis tosiaan on sitoutunut näiden tavoitteiden toteuttamiseen. Ja yksi, mikä Suomella on tavoitteella tässä toimeenpanossa, on yhdenvertainen, tasa-arvoinen ja osaava Suomi. Yhdenvertainen, tasa-arvoinen ollaan siellä sosiaalisen kestävyyden yhdessä ulottuvuudessa, joka on oikeudenmukaisuus. Ja näistä teemoista, mitä yhdenvertaisuus, oikeudenmukaisuus on, niin tulemme tulevilla työskentelypäivillä Stinan kanssa myös työstämään niitä, ja nehän liittyy ihan oleellisesti tähän henkilökohtaisen budjetoinnin hankkeeseen. Mutta varmasti saatan sanoa sanan oikeudenmukaisuus tai yhdenvertaisuus tässä riittävyydenkin yhteenä, koska ne liittyy hyvin keskeisesti toisiinsa. Jatketaan vielä hieman. Elikkä tässä meidän nykyisen hallituksen ohjelmassa, Sanna Marinin hallituksen ohjelmassa, niin sen otsikko on osallistava ja osaava Suomi. Eli tämä osallisuus niin liittyy tähän, mitä eilenkin käsiteltiin, mitä tuli EPROVA-kyselyn tuloksissakin, niin tekin näitte, että tämä osallisuuden sen lisääminen on hyvin tärkeää. Sitten siellä sanotaan sosiaalisesti, taloudellisesti ja ekologisesti kestävä yhteiskunta. No mitä sitten tarkemmin siellä sanotaan, ihan niin kuin suorina sitaatteina tuossa, että sosiaalinen kestävyys on sitä, että kannamme vastuuta toinen toisistamme ja yhteisestä tulevaisuudesta, ja että ihmisten välillä on oikeudenmukaiseksi koettu tasa-arvo. Eli sieltä nousee se oikeudenmukaisuus, tematiikka siis yhdenvertaisuutta. Sitten laadukkaat julkiset sosiaali- ja terveyspalvelut tuottavat hyvinvointia.
laadukas sana, mutta sen voisi ajatella niin, että se tarkoittaa myös sitä, että ne on riittäviä ja sopivia palveluita. Luottamusta siihen, että jokaisesta pidetään huolta, kun omat voimat eivät riitä. Eli tosi tärkeää, mitä Jaakkokin tuossa edellä toi, on se, että yhteiskunnassa on luottamusta siihen, että täällä kaikista huolehditaan. Ja siellä löytyy myös tässä hallitusohjelmassa vammaisiin henkilöihin liittyvä asia, eli sosiaalisesti kestävässä yhteiskunnassa niin vammaisten osallisuus huomioidaan ja mahdollisuudet siihen, että voi elää itsenäistä elämää ja niin edelleen. Eli tästä tulee määritelmä, joka on nyt tuolta eläkepuolelta, mutta mun mielestä hyvä sosiaalisen kestävyyden määritelmä, mutta ei ainutlaatuinen tai ainoa oikea, että on muitakin, mutta et siitä niin kun itse lähden omissa tutkimuksissa, että se on oikeudenmukaisuutta, riittävyyttä ja luottamusta, josta oikeudenmukaisuus ja riittävyys on aika haastavia käsitteitä, luottamus ehkä selkeämpi. No mitä se riittävä sitten on niin kun oikeasti, kun sanotaan, että joku on riittävää? Niin noi seuraavat termit tuossa niin muista kuvaa sitä, vaikka nekään ei ehkä kerro riittävän tarkasti sitä, mutta se on niin kuin tarpeet täyttävää, tyydyttävää, hyväksyttävää. Tarpeet täyttävät, me tullaan hyvin tähän vammaispalvelujen kentälle, että pitää ottaa ne yksilölliset tarpeet huomioon. Tyydyttävää ainakin se on, että sen täytyisi täyttää. Mä just katson, että se menisi siihen niin kuin riittävän ja sopivan, että se on tyydyttävää ja myös hyväksyttävää. Ja sitten tässä tulee tämä yhdenvertaisuus ja oikeudenmukaisuuskin. Miten ne liittyy keskenään, tämä riittävyys ja oikeudenmukaisuus, että niiden väliset suhteet. Mutta todella, kun olen enemmänkin tällä aihealueella tehnyt tutkimusta, mitä on sosiaalinen ja taloudellinen kestävyys, niin tämä riittävän käsite on vaikea. Ja siihen liittyy niin kuin sekin, että tämä on voimakkaasti politisoitunut käsite. Koska kun hallitukset vaihtuu, niin ne saattaa ajatella jostain kysymyksestä eri tavalla ja niin edelleen. Sitten on hyvin, jos me mietitään globaalisemmin tätä, niin on hyvin erilaisia yhteiskuntia, että jossakin joku riittävä palvelu onkin toisen tasosta. Siellä voi olla enemmän jotain muuta turvaa tai etuuksissa ihan vastaavan kaltainen. Eli lainsäädännössä on paljon riittävyyteen liittyviä käsitteitä, on riittäviä palveluita, on riittävä toimeentulo, mutta niitä ei usein siinä määritellä tarkemmin, että mitä ne itse asiassa pitää sisällään. Mutta sitten tietysti on valiokuntakäsittely, hallituksen esitys, on oikeustieteellistä kirjallisuutta, vaikkapa sosiaalioikeuden kirja, missä näitä avataan jonkin verran tästä eteenpäin. Sitten ISSA, joka on kansainvälinen sosiaaliturvajärjestö, niin silloin on ollut tämmöinen hyvä malli omasta mielestä, joka kuvaa eläkkeiden riittävyyttä. Siellä on eri tämmöisiä ulottuvuuksia, parametreja ja tähän riittävyyteen. Ja mä oon sieltä poiminut nyt muutaman. Ja näitä me Stiinan kanssa tutkimuksessa sit varmaan pohditaan lisää, että mitä ne voisi olla tässä vammaispalvelun alueella. Mutta se idea, että se riittävä ei ole vaan pelkästään se, että puhutaan jostain tasosta tai että kuinka paljon on jotakin, vaan että se on paljon laajempi käsite, mitä se pitää sisällään. Ensinnäkin niin se kattavuus, että jos me mietitään vammaispalveluja, että onko siellä mukana esimerkiksi eri ikäryhmät vai rajoitetaanko sitä jotenkin. Esimerkiksi joissain maissa, niin kun näitä HP-järjestelmiä tarkastelee, niin sieltä voi huomata, että siellä voi olla ikäraja tai se voi keskittyä niin, että sen piirissä on vaikka aikuiset tai näin edelleen. No sitten siihen liittyy tämä oikeudenmukaisuus, jonka toinkin äsken esille, että millä tavalla sitten se liittyy nimenomaan siihen, että minkälaisia palveluita vammaisille henkilöille on, minkälaisia sitten saadaan turvattua sitä, että he voisivat olla täysivaltaisia jäseniä suhteessa niin kuin sellaisiin henkilöihin, millä ei ole tällaista vammaisuutta, niin se on tosi tärkeä asia. Siksi nämä kaksi käsitettä on todella lähellä toisiaan ja riippuvuuksissa. Sitten on myös tämä suhde muihin palveluihin ja etuuksiin, joka on tärkeä, koska jos puhutaan tietyn
tarkkaa palvelun riittävyydestä, niin sitten pitää miettiä sitä, että no onko heille tarjolla jotain muita palveluja tai etuuksia. Ja jos ei ole, niin sitä suuremmalla syyllä se on sitten keskityttävä niin kuin arvioimaan sitä, että he saa tämän turvan ja onko se silloin riittävää. Että aina pitää muistaa tämä nyt erityisesti vielä, jos tarkastellaan sellaisia maita, minkä sosiaaliturvan rakenne on hyvin niin kuin vaikka erilainen kuin Suomi. Niin sitten kun me katsotaan noita kansainvälisiä hopeamalleja, niin meidän täytyy huomioida tämä. Ja toisaalta sitten se, että pohjoismainen hyvinvointimalli, sehän on tyypillisesti semmoinen, että on hyvä tai pidetty sen niin kuin tunnuspiirteinä, että on hyvä vähimmäis- ja ansioturva ja sitten vielä olisi kattavat sosiaali- ja terveyspalvelut. Ja tietysti tämäkin nyt, kun Jaakko puhuu tästä niin kuin talouskriisistä, mikä sieltä 90-luvulta alkoi, nyt meillä on tämä nykyinen tilanne, niin sekin on vähän muuttunut, että täälläkin on tehty heikennyksiä. Mutta silti meidän pitäisi ajatella niin, että pohjoismaiseen hyvinvointivaltioon kuuluu tietyt arvot ja siten osaltaan tämä, miten vammaispalveluja, mitä niitä tarjotaan, miten niitä kehitetään, niin tämä pitäisi pitää mielessä. Että kyllä me halutaan pitää siitä pohjoismaisesta hyvinvointivaltiosta kiinni, eikä alkaa sitä niin kuin turvan tasoa, mitä sieltä saadaan, niin viemään huonompaa suuntaa. No sitten riittävästä sosiaaliturvasta. Sosiaaliturvan käsite on semmoinen, mistä on hieman erilaisia näkemyksiä, eli osa ajattelee, että sosiaaliturva on vain sitä niitä rahamääräisiä etuuksia, mutta itse ajattelen sen niin, miten on perustuslaissa, että se kattaa myös sitten sosiaali- ja terveyspalvelut ja sitten toisaalta tämän välttämättömän toimeentulon ja huolenpidon. Ja tämmöiseen määritelmään on myös päätynyt Olli Kangas ja Mikko Niemelä, joten itse olen tämän määritelmän takana, että rahamääräiset etuudet plus sosiaali- ja terveyspalvelut on tämä koko kenttä tässä. Ja jos me katsotaan tarkemmin tätä perustuslakia, mitä sieltä tulisi tähän riittävyyteen, niin siellähän turvataan oikeus riittäviin sosiaali- ja terveyspalveluihin. Ja siellä sanotaan niin, että lähtökohta on taso, jolla sitten luodaan edellytykset sille, että voi toimia niin kuin täysivaltaisena henkilöllä tässä suomalaisessa yhteiskunnassa. Ja että siellä on tietty turva, joka sitten merkitsee sitä, että tiettyä vähimmäistasoa ei saa alittaa. Tämä antaa semmoisen, että meillä pitää tämä perustuslain niin kuin eräällä tavalla tämmöisen, niin kuin, mitä se vähimmällään pitää olla. Että tähän on kaikilla meillä oikeus. Sitten on tämä oikeus välttämättömään toimeentulon ja huolenpitoon, että tämmöinen viimesijaisuus. Ja välttämätön toimeentulo, puhutaan toimeentulotuesta, huolenpito, sitten tullaankin jo tähän, että miten muun muassa vammaisista henkilöistä huolehditaan, taikka vanhuksista, taikka ikääntyneistä. Ja siinä keskeistä on tämä ihmisarvoinen elämä, joka todella tällaisessa pohjoismaisessa hyvinvointivaltiossa kaikille pitäisi turvata. Sitten mä oon laittanut sulkuihin sinne, siinä mielessä sulkuihin, että nyt ei puhuta sitten vammaispalvelusta, vaan mennään etuuspuolelle, mutta tietysti vammaiset henkilöt voivat saada jotakin etuutta tätä kautta, niin on tämä oikeus perustoimeentulon turvaan sosiaalisten riskien varalta, vaikkapa nyt esimerkiksi sairauden riski tai työkyvyttömyyden riski. Ja siinä se määrittely on niin, että korkeampaa turvan tasoa kuin välttämätön toimeentulon taso, joka siis tarkoittaa toimeentulotukea tai vähimmäisturvaa siitä niin kuin korkeampi. Anteeksi, mä sanoin vähän väärin, että perustoimeentuloturvassa olisi nimenomaan se, että esimerkiksi vähimmäisturva ja sitten korkeampi siitä on se, että saisi ansioiden perusteella. Eli korkeampaa kuin tuo toimeentulotuki. Sitten mennään riittävyyteen vammaispalveluissa ja tuolla esille nousikin jo aikaisemmin tämä YK:n vammaissopimus. Ja siinä jäin miettimään sellaista asiaa, että kun pitkälti siinä oli yhdenvertaisuuteen ja oikeudenmukaisuuteen liittyviä tavoitteita, että voisiko oikeuksien täysimääräinen toteutuminen, se täysimääräisyys siinä myös viitata tähän riittävyyteen, nimenomaan palveluissa se sopisi. Eli voitaisiin saada nämä tavoitteet, että turvataan, että on esteettömyys ja saavutettavuus ja osallisuus ja tämä yksilöllinen tarve, niin sitä kautta, että ne kaikki oikeudet toteutuisi täysimääräisesti niin vammaispalveluissa, niin se olisi niin kuin riittävyyden osoitus. Ja sitten jos me katsotaan tähän lainsäädäntöä, mitä liittyy
vammaisiin henkilöihin, niin tämä vammaispalvelulaki ja asetus, niin siellä puhutaan, että sitä lakia sovelletaan, kun vammainen henkilö ei saa riittäviä ja sopivia palveluja ja etuuksia muun lain nojalla. Tai toisaalta kehitysvammaisten erityishuoltolaki, niin myös siellä nousee riittävä ja sopiva ja sitten muutoinkin etujen mukaisia esille. Ja tällöin palvelujen riittävyyttä nimenomaan arvioidaan suhteessa siihen, että mikä sen asiakkaan tarve on, että mitä hän tulee tarvitsemaan, niin se riittävyys niin kuin kytkeytyy siihen. Ja sitten siinä on vielä se, että kun asiakkaan etua arvioidaan, niin sitten nousee esille, että pitäisi olla oikea-aikaista, oikeanlaista, riittävää tukea ja hyvinvointia. Eli toisin sanoen, niin keskeistä tässä olisi toi tuen tarve, että se täytettäisiin riittävästi näissä vammaispalveluissa, niin voitaisiko me sitten ajatella sitä, että se on niin kuin täyttäisi tämän, mutta kysymys on silti todella vaikea. Se on vaikea tuolla etuuspuolella, ehkä vähän helpompi kuin palveluissa, mutta se ei ole niin kuin kovinkaan helppo lopulta sanoa, että mikä on riittävää. Ja siinä niin on yksi asia, mikä liittyy siihen, että ihmiset on tosi erilaisia. Että myös se, että he on erilaisia ilmaisemaan sitä, että mitä he tarvitsisivat. Heillä on eriasteinen vammaisuus, jolloin sitten se palvelun tarvekin on erilainen. Toiset ihmiset, toisaalta sitten taas, jotka on niin kuin samassa tilanteessa, niin voi olla, että tyytyy vähempää, toiset tarvii vähän enemmän. Tämä on tosi vaikea kysymys määritellä, että mikä se riittävyyden kriteeri on ylipäätään niin kuin sosiaaliturvan alueella. Mutta seuraavaksi niin me katsottaisiin noita aineistoja, ensin kansainvälistä aineistoa. Ja ideana on tässä se, että katsottaisiin vähän, mitä sieltä löytyy tähän riittävyyteen, että mitkä olisi semmoisia asioita, mikä osaltaan ehkä tätä voisi vähän selkeyttää, että okei, tässä on nyt tämmöinen muistipaikalle, että voisi olla jo semmoinen riittävyyteen liittyvä aspekti sieltä. Ja nämä nyt myös samalla vähän sitten aukaisee teille sitä aineistoa, että mitä täällä on ansiokkaasti aikaisemmin tehty. Ja mulla keskiössä tässä tarkastelussa riittävyyteen on budjetin laajuus ja sen budjetin käyttökohteet. Hieman siellä tulee myös esille se, että kuka sen budjetin saa, koska sekin liittyy sitten tähän muun muassa kattavuuteen, jonka voi katsoa olevan yksi riittävyyden aspekti. Tässä ensimmäisenä näette eri maiden mallien periaatteita. Todella tarkastelussa täällä on Englanti, Skotlanti, Irlanti ja Australia. Jos me ensin katsotaan Englantia ja katsotte sitä siellä alhaalla toiseksi alimmaisena kohderyhmää, niin se on aikuiset ja suluissa myös hoitajat. Eli tässä on semmoinen yksi riittävyyteen liittyvä puoli, että tässä ei ole lapset mukana, joskin siinä aineistossa tuotiin myös esille, että siellä on myös tämmöistä HP:n kaltaista ajattelua myös lapsille ja nuorille Englannissa sovellettu. Mutta tämä on semmoinen siihen riittävyyteen liittyvä puoli myös. Ja sitten toisaalta Skotlannissa on kaikki ikäluokat myös hoitajat, jolloin tullaan heti siihen, että palvelut on niin kuin kattavampia, koska ne menee kaikille ikäluokille. Myös siellä on otettu sitten hoitajat mukaan. Sitten me mennään Irlantiin ja heidän suunnitelmansa, mikä voisi olla tuo HP-malli, niin siellä on aikuiset, jälleen kerran rajattu ryhmä. Ja Australiaan, niin siellä on taas, kun puhuin aiemmin, että voi olla, että siellä on tietty ikäraja, niin Australiassa on, eli 7-65-vuotiaat. Ja sitten sitä alle 7-vuotiailla on oma väylänsä. Aina pitää muistaa sitten niin, että tietysti tietyssä maassa voi olla joku muu järjestelmä, mistä he mahdollisesti voi saada palveluja tai jotain toimeentuloa, mutta kuitenkin. Ja sitten, että mihin sitä budjettia voi käyttää, jälleen tässä on nämä neljä maata. Niin jos me katsotaan ensin tuota Englantia, niin siellä sanotaan, että periaatteessa voi käyttää asioihin tavarat, palvelut, jotka on laillisia ja ne vastaa asiakkaan tarpeisiin ja jotka on sovittu suunnitelmassa.
Toisin sanoen niin kuin vaikuttaa aika laajalta määritelmältä, että se pitäisi paljon sisällään, mutta sehän ei välttämättä sitten ole se koko totuus aina, että myös sitten voi olla näitä, mitä on tuolla alla, mihin budjettia ei voi käyttää, eli siellä on rajattu asioita pois, pitkäaikaishoitoa hoitolaitoksessa ja kunnallisia, tiettyjä kunnallisia palveluita. Ja tuossahan on joitain esimerkkejä sitten, mihin budjettia voi käyttää vielä lisäyksenä siihen. Sitten Skotlanti, myös siellä sanotaan aika laajasti, että periaatteessa mitä tahansa, jolla voidaan saavuttaa yhteisesti sovittu tulos. Joitakin rajoituksia on ja reunaehtoja. Sitten alla on sit rajattu pois. Et siellä on muun muassa terveydenhuollon tarpeet, jos on sitten oma järjestelmänsä. Ja ne tulee jo sieltä. Sitten on jotain laitteita, jotka tulee taas toisesta järjestelmästä. Eli tämä oli se, mistä sanoin, että tietysti aina pitää katsoa myös se, että mitä sitten joku muu järjestelmä mahdollisesti tarjoaa. Mutta että aika niin kuin, jos katsoo vaan näitä, niin aika niin kuin laajasti kuvattu toi, että mihin budjettia voi käyttää. Me siirrytään eteenpäin. Sitten on tämä Irlannin malli ja mitä siellä on suunniteltu, niin siinä on nyt jo sitten että mihin sitä voisi käyttää, niin kuitenkin avattu sitä jo enemmän. Eli esimerkiksi, että tukea yhteisen toimintaan osallistumiseen ja sosiaalisen elämän osallistumiseen ja avustajan palkkaamiseen ja niin poispäin. Mutta sitten niin kuin sielläkin todetaan se, että mihin budjettia ei voi käyttää, niin ei saa olla päällekkäin muille yhteiskunnan myöntämille tuille ja palveluille, eikä saa käyttää yleisiin elinkustannuksiin, eli vaikkapa ruokaan ei saa käyttää sit tätä henkilökohtaista budjettia. Mutta siellä on niin kuin Irlannissakin todella ollut sitten erimielisyyttä siitä, että mihin kaiken kaikkiaan tätä budjettia sitten saa ja ei saa käyttää. Et se ei ollut täysin yksimielistä. Jos tässä mennään sinne Australiaan, niin siellä tulee taas myöskin on tarkemmin määritelty ja vielä niin sitten, että kohtuulliset ja välttämättömät palvelut ja tuet. Eli katsosin itse, että kohtuullisesti tulee niin kuin hyvin lähelle tätä riittävyyden käsitettä, mutta sitten taas mikä on kohtuullista, niin sekin on aika tulkinnanvarasta jälleen kerran. Mutta välttämättömät tuet ja palvelut, sekin kertoo meille jotakin. Ne, mitkä katsotaan, että on välttämättömiä, niin ne. Se on välttämätön, joka on ikään kuin se, että on niin kuin, nämä olisi annettava ainakin tämä vähimmäisvä tämmöinen ajattelu tai viimesijaisuusajattelu. Mutta siellä on useita eri palveluita, joita on mahdollista saada tänne arjen tukemiseen, liikkumiseen, kuljetuksiin, työllistymiseen, ihmissuhteiden edistämiseen, että tosi tärkeitä osa-alueita. Ja niin, sielläkin on myös rajattu sitä sit toisaalta, että mihin sitä ei saa käyttää, niin siellä on esimerkiksi se, että jotka on jo muuten yhteiskunta järjestänyt tai korvataan esimerkiksi vakuutuskorvauksilla tai myös siellä oli tämä yleiset elinkustannukset ja niin edelleen. Eli on aina tärkeää katsoa, kun katsotaan sitä, että mitä voisi korvata, mutta yhtä tärkeä on katsoa myös sitä, että mitä ei korvata, mitä sieltä on löydettävissä. Ja tämähän osaltaan kuvastaa myös sitä, että onko joku riittävää vai ei ole sitä. Mennään vähän eteenpäin. Nyt nämä tulee maa kerrallaan ja tässä, koska osan kävi noiden taulukoiden avulla, niin on toistoa, niin mä yritän katsoa täältä sellaisia, mitä tuossa jo sanoin taulukon yhteydessä, että ei tulisi liikaa kahta kertaa. Todella Irlannissa niin tämä suunnitelma tai malli on sellainen, että siellä on mahdollista toteuttaa se henkilökohtaisella budjetilla ihan nykyisellä tavalla tai sitten ottaa näiden yhdistelmä. Ja sitten siellä on semmoinen, että miten sitä sitten arvioidaan tätä budjetin laajuutta, niin siellä on tämmöinen standardisoitu tarpeen arviointimalli, missä sitten niin yhdessä sitten tehdään asiakkaan kanssa tämä budjetti ja siitä tulee tämmöinen suuntaan antava budjetti, mutta lopullinen budjetti voi olla myös eri suuruinen. Ja sitten tullaan jälleen tosiaan siihen riittävyyteen ja sen rajaamiseen, että budjettia määriteltäessä pitää huomioida myös muut saadut tuet. Ja siellä on hyvin mielenkiintoista, siinä otettiin mukaan perhe, yhteisö ja muut yhteiskunnan antamat tuet. Et jälleen kerran, niin
niin se rajaa sitä, että onko joku, miten me peilataan sitä riittävyyttä, että jos perhe antaa jotain tiettyä tukea, millaista se sitten on, että millä tavalla se tässä niin kuin huomioidaan. Ja sitten myös mielenkiintoinen rajaus siihen riittävyyteen edelleen, että budjetin laajuus ei saisi olla suurempi kuin perinteisesti järjestetyt palvelut. Ja jos me katsotaan tässä riittävyyttä, niin sehän tarkoittaa sitä, että ei sitä ainakaan, ei sitä voi kasvattaa siitä, että se ei voi olla niin kuin korkeampi kuin mitä se on tällä hetkellä. Ja tuon mä jo sanoinkin noin kaksi. Ja semmoinen suunnitelma siellä vielä oli, että mahdollisesti myöhemmin myös lapset voisivat olla sitten tämän budjetin piirissä ja että voitaisiin käyttää muun muassa apuvälineisiin ja kuljetuksiin. Mutta siellä oli yksi keskeinen huoli tähän liittyen ja se olisi se, että se nostaisi kustannuksia. Jos se nostaa kustannuksia, niin mitä sitten tapahtuu, että tapahtuuko siinä se, että ne saa nousta ja vai tapahtuuko siinä se, että mahdollisesti tulisi jotain rajoituksia tähän, että mihin sitä budjettia saa käyttää, että mitä rajataan pois. Mutta tämähän on siellä kokeilussa ja sitten nähdään myöhemmin, että miten se sitten jatkossa menee. Mennäänpä sitten Skotlantiin. Siellä on mahdollista järjestää suoramaksulla. Eli siinä sitten asiakas itse on sitä budjettia valitsemassa, hoitamassa. Sitten oli yksilöllinen palvelurahoitus, missä sitten se valinta tapahtui itse ja sitten muuten se ei osallistuttu sitten itse siihen tähän hallinnointiin. Sitten oli suora palvelu tai näiden yhdistelmä. Ja tässä keskiössä, miten se budjetin laajuus määräytyi, oli se, että mitkä ne ihmiset tarpeet on. Ja siinä myös huomioitiin nämä resurssit, mitä tarjoamiseen vaadittiin. Ja siellä puhuttiin silloin niin kuin kohtuullisesta kuluarviosta. Mutta se, mikä kiinnitti huomiota siihen, niin tässä meidän taustamateriaalissa oli se, että nämä budjetin määrät, niin niissä voi olla melko suurta vaihtelua. Eli se on niin kuin yksi kysymys, mikä liittyy tähän riittävyyteen ja tuo tähän sen yhdenvertaisuuden ja oikeudenmukaisuuden. Mutta sitten myös tämä tulosidonnaisuus, eli on niin, että joissakin järjestelmissä, ja tämä Skotlannin on yksi sellainen, missä joissakin palvelussa tai asiakasryhmissä niin tulot voi vaikuttaa siihen, että minkälainen budjetti on. Ja tämähän on niin kuin aika voimakas semmoinen riittävyyteen liittyvä kysymys, eli puhutaan tuloharkintaisuudesta. Ja sitten vielä voimakkaammin, jos tähän vaikuttaisikin varallisuus jossain maassa, niin sittenhän tullaan jo myös tähän niin kuin tarveharkintaisuuteen. Eli nämä on kaikki sellaisia tärkeitä asioita, kun katsotaan, että onko joku riittävää. Ja sitten niin tämä Skotlannin järjestelmä on myös semmoinen, että sitä voi pienentää asiakkaan toimintakyvyn parantuessa, jos on muuta tukea saatavissa esimerkiksi yhteisöltä. Ja tämä on hyvin mielenkiintoinen, että miten sitten sitä arvioidaan, että onko se asiakkaan toimintakyky nyt sit parantunut sit riittävästi, että tehdään tämmöinen, että muutetaan, tai mitä oikeasti sitten on jotain muuta tukea, että onko se oikeasti niin, että se tämän vammaisen ihmisen tilanne on niin kuin parantunut niin paljon, että voidaan näin tehdä. Sitten Skotlannissa nämä myöntämiskriteerit, niin ne on tosiaan niin sovittu paikallisesti. Puhutaan tämmöisestä soveltuvuuskriteereistä. Ja sitten siellä aineistossa oli esimerkkinä tämä case Glasgow, ja mä ajattelin, että otan tästä sitten tähän muutamia kohtia. Eli siellä voisi olla näitä käyttötarkoituksia esimerkiksi henkilökohtainen avustaja, mutta siihen kävi vaan tämä suoran niin kuin tuen muoto, apuvälineet, lääkärissä käyminen. Sitten siellä oli tosiaan näitä tiettyjä rajauksia. Ja sitten siellä oli semmoinen, että budjetin määrittelyssä on tämmöinen laskentatyökalu, jolla muutetaan nämä RAS-pisteet rahaksi. Ja siinä sitten tämä tehdään yhdessä. Siinä oli aika tarkka semmoisia, että mitä kaikkea siinä arvioidaan. Että jos tämä kiinnostaa enemmän, niin suosittelen tutustumaan tähän meidän taustamateriaaliin, jos ette ole vielä tehnyt. Ja siellähän oli tosi paljon niitä suoria linkkejä, niin menkää katsomaan Skotlannin sivuille, että minkälainen tuo laskentatyökalu on.
No sitten me mennään sen jälkeen Englantiin. Ja siellä oli mahdollista käyttää tätä seuraavilla tavoilla. Siellä oli asiakas itse, sitten oli paikallisviranomainen, kolmas osapuoli tai näiden yhdistelmä. Eli tässä kiinnittyy huomiota siihen, että monissa näissä malleissa on mahdollista valita, että se ei ole vain tietyllä tavalla, vaan että se on mahdollista niin, että otetaan joku näistä. Se voi olla sitten myös joissain maissa se nykyinen ja sitten myös, että pystyy ottaa tällaisen yhdistelmän, että ei ole vain yksi, vaan pystyy ottaa yhdistelmän. Ja tässä kolmannen... Tuolta tuli kysymys Niemisen Elinalta, että mitä tarkoittaa Skotlannin mallissa suora tuki henkilökohtaisessa avussa? Kyllä, joo. Mennään siihen hetki. Suora tuki tarkoitti sitä niin kuin suoraa maksujärjestelmää. Joo. Ja sitten niin me olimme Englannissa. Joo. Että jos teillä tulee nyt tässä kysymyksiä, kun me nipistettiin Pauliinalta 10 minuuttia, niin tehdään niin, että keräkkää muistiin kysymykset ja syömisen jälkeen niin voidaan käyttää vähän sitten vielä aikaa kysymyksille, koska niin Pauliina saa sanottua pääasiansa nyt, niin päästään keskustelemaan pikkusen vielä. Tilastoihin on varattu sen verran enemmän aikaa. Niin. Joo, hyvä, hyvä. Niin tosiaan tästä Skotlannin järjestelmästä, niin siinä oli vielä sen verran, että asiakas itse tai suoramaksu. Sitten oli paikallisviranomainen, jossa sitten tämä paikallisviranomainen hallinnoi sitä tiliä ja sitten asiakas tekee tämän valinnan. Ja sitten on tämä kolmas osapuoli ISF, jossa sitten niin se kolmas osapuoli hallinnoi ja asiakas valitsee ja sitten oli näiden yhdistelmä. Ja tässä seuraavaksi me käsitellään tätä kolmannen osapuolen ISF:ää, jossa siis paikallisviranomainen myöntää tämmöisen viikoittaisen rahan. Mutta sitten tämmöinen, mikä kiinnitti tosi paljon itseään huomiota ja mietitytti, on se, että miten kun budjetin laajuus määritellään, niin huomioidaanko siinä näitä hallintokustannuksia vai ei. Sehän on tosi iso asia, että jos siitä budjetissa ei niitä huomioida, tai sitten huomioidaan, niin se, että minkä suuruinen se budjetti on, ihan miettien sitä, että niin kuin Suomen mallia, että miten tällaisia asioita, jos siellä on tukihenkilö tai muu, niin huomioidaan siinä. Ja toinen, mikä kiinnitti huomiota, on siihen, että käyttämättömiä varoja voidaan myös palauttaa viranomaisille takaisin, eli tuolle paikallisviranomaisille. Että siinä oli niin kuin tärkeää sit se, että pitäisi huolta siitä, että jos ne on niin kuin tarkoituksella jätetty sinne ja sieltä on tulossa lähiaikoina joku suurempi meno, mutta se tuntui jotenkin niin kuin aika semmoiselta, että voiko niitä sitten, jos ne on keretty palauttaa, niin saada niin kuin enää takaisin, että semmoinen niin kuin hyvin mielenkiintoinen aspekti sitten, että se on niin kuin tietty aika ja sitten jos se ei käytä, mutta sitten siitä oli kuitenkin mahdollisuus sen, että jos sen niin kuin kertoo, että täältä on tulossa tämmöinen, mihin nämä käytetään, niin sitten se onkin mahdollista, että niitä ei palautetakaan. Ja sitten toinen tähän suoramaksuun liittyen, niin mikä niin kuin myös mietitytti itseä, että tässä nämä kustannukset voivat olla keskimäärin 80% korkeammat kuin perinteisesti järjestetyissä palvelussa, eikä rahoitusta ole kuitenkaan nostettu. Niin se pisti itseään mietityttämään, että valtava niin kuin kustannusten ero. Ja sitten toisaalta se, mitä on siellä tapahtunut, on se, että kun on rahoitusvajetta, niin on sitten tiukennettu näitä kriteereitä. Että kyllä herättää ajatuksia siihen moneen suuntaan, että mitä tämä tarkoittaa vammaisen ihmisen näkökulmasta ja hänen niin kuin saamien palvelujen näkökulmasta ja mitä tämä tarkoittaa sille, miten voi voida hyvin ja pärjätä elämässä. No nyt, no niin hyvä. Oli pieni paniikki tässä, ei vaihtunut dia. No niin, jatketaan sitten. Sitten toista mä sanoinkin, että mihin ne kohdistuu ne käyttötarkoitukset tai rajaukset. Mutta sitten vielä tuossa semmoinen lisäys tuohon, että siellähän on tullut paljon kritiikkiä siitä, että ihmiset on kokenut, että ne saakin vain perinteisiä palveluita. Ei ne sitten olekaan mennyt niin että ne olisi saanut valita sillä tavalla, kun ihmisten odotukset on, että nyt meillä on sitten käytettävissä tämmöinen budjetti ja mä saan valita, mutta se ei olekaan ihan mennyt näin. Ja ton mä sanoinkin ton asian tuosta.
mennäänpä sitten eteenpäin, eli Australiaan. Ja Australiassa niin siellä oli jälleen mahdollista käyttää eri tapoja, eli siellä oli itsehallinnoinnin tapa, sitten oli toi, jolloin siis hoitaa kokonaan itsettään, sitten oli tämä plan manageri-systeemi, jossa sitten he hallinnoi, ja sitten oli tämä NDIA, joka tarkoitti sitä, että siinä palveluntuottaja hallinnoi sitä, tai sitten näiden yhdistelmä, josta tulisi sitten tietysti neljäs mahdollinen tapa, jos olisi näiden yhdistelmä. Sitten tuosta henkilökohtaisesta budjetista, niin siellä on kolme erilaista budjettityyppiä, ydintuki, valmiuksien kehittäminen tai sitten tämmöinen, missä on kalliimpia hankintoja, joita voi tehdä. Ja kun tämä budjetti myönnetään, niin se on niin kuin kohdennetaan näihin kolmen eri budjettityyppiin ja niillä on sitten kullakin omat alakategoriansa. Ja siellä oli semmoinen, että tietyllä vuodelle, kun on budjetoitu rahat, niin ne pitäisi käyttää sitten sen vuoden aikana. Ja siellä kun oli noita eri budjettityyppejä, niin tuossa on muutama esimerkki sieltä, että ykkösbudjetissa on nämä arjen avustukset, sitten on kakkonen, jossa voidaan parantaa asuinolosuhteita ja kolmosessa sitten voidaan tehdä kotiin muutostöitä. Eli hyvin erilaisia arjen avustuksia, parantaa asuinolosuhteita, kodin muutostyöt niin kuin liittyy samalle alueelle, mutta erilaisia niin kuin mittakaavassa olevia niin kuin asioita, jotka on niin kuin eri suuruisia budjetiltaan, maksaa eri verran. Mutta sitten Australiankin järjestelmässä oli semmoisia kehittämiskohteita, joissa tuossa nyt vaan muutama esimerkki oli se kattavuuden parantaminen, eli miten sinne saadaan esimerkiksi alkuperäisväestöä sinne piiriin, ja sitten toisaalta siellä oli tiettyjä päällekkäisyyksiä, niin niitä pitäisi poistaa, että sen kaltaisia, että ei ole kahdesta eri järjestelmästä esimerkiksi. Nyt ollaan päästy siihen vaiheeseen, että meillä on 12 minuuttia aikaa ja nyt sillä tavalla suhteellisen nopeasti kävin läpi tässä tämän kansainvälisen aineiston, niin todella suosittelisin, että mitä näistä maista joku jäi ehkä kiinnostamaan teitä, niin katsokaa tarkemmin, oliko siellä joku laskentatyökalu, joka voisi olla hyvä, tai kiinnostiko joku mahdollinen niin kuin ongelma, mikä siellä oli nostettu, tai ja mullahan oli tässä vaan budjetin laajuus ja käyttökohteet, niin siellä on monia muita asioita liittyen siihen tarpeen arviointiin ja niin edelleen, että siellä on niin kuin hyvin selkeät diat, jotka on tehty saavutettaviksi, niin suosittelen, että tutustukaa tarkemmin ja rohkeasti menkää tutustumaan niihin linkkeihin, mitä siellä on laitettu, niin saatte sitten lisätietoa. Mutta nyt mä kun puhuin ton, niin nyt mulla kaventui se aika noin 10 minuuttiin, niin mennään sitten tähän kansalliseen aineistoon. Ja siellä samalla tavalla on nostanut poimintoja budjetin laajuudesta ja sitten käyttökohteista. Ja ensimmäisenä tässä on tämä STM-palvelusetelikokeilu, siellä nämä HP-hankkeet, niin siellä todettiin se, että tarvitaan apuvälineitä siihen, että lasketaan budjettia ja suositellaan, että miten se budjetin arvo käytännössä määritellään. Sitten tässä avain kansalaisuuteen hankkeessa niin todettiin, että se määriteltiin pääsääntöisesti sen mukaan, että mitä asiakkaalla sillä hetkellä, mitä apua ja tukea hän tarvitsi. Mutta sieltä toisaalta sitten tämä taloudellinen kestävyys tuli myös esille, että kustannukset ei saisi kasvaa. Mutta toisaalta sen budjetin pitäisi myös tietyllä tavalla olla joustava. Ja sitten tässä Tiedä mitä tahdot -hankkeessa, niin taas oli semmoinen, että ne budjetit määräytyi keskimääräisten vuorokausi- tai yksikköhintojen mukaan. Kun me mietitään keskimääräistä, niin silloinhan se tietysti tarkoittaa sitä, että siinä ei se yksilöllisyys tule tarpeeksi, että tämä yksilöllinen avun ja tuen tarve. Ja toisin sanoen siinä todettiin, että kun asiakkaan tarvetta arvioidaan ja sit siitä pitäisi niinku päätellä, että mikä se budjetin suuruus on ja mille ajalle, niin se on niinku vaikeaa. Että siihen niinku pitäisi kiinnittää huomiota ja saada ohjeistusta. Ja sitten nousi myös esille se, että pitäisi huomioida nämä asiakkaan tarpeet, mitä ne palvelujen ostaminen maksaa ja sitten mahdollisesti myös
hallintokustannukset. Eli nämä taisi olla siitä THL:n muistiosta, jonka Anu Autio oli tehnyt. Eli nostan tämän nyt uudestaan nämä hallintokustannukset, että mikä oli tuolla osoittautunut ongelmaksi, että kun oli eroja siellä paikallisesti, että onko ne mukana vai ei, niin tämä on sitten yksi aika tärkeä kysymys tässä, että onko ne sitten huomioitu siinä budjetin laajuudessa vai ei, vai miten se asia käytännössä menee. Eli siitä voitaisiin esimerkiksi johtaa yksi osa-alue siihen, että miten tämä rahallinen arvo olisi, jos käytetään tukihenkilöä. Ja sitten siellä myös nostettiin esille se, että mitä meidän pitäisi ajatella siitä, että nämä vammaispalvelujen asiakasta kohden lasketut kustannukset vaihtelevat eri kuntien ja palvelujen välillä. Tässähän tämä eri kuntien väliset erot, eriarvoisuus nousi meillä eilen päivän päätteeksi esille. Konemähän meni nyt yhden liikaa. Palataan vähän takaisin päin. Elikkä mennään nyt siihen käyttökohteisiin. Ja tässä STM:n palvelusetelikokeilussa, niissä HP-hankkeissa, niin todettiin, että budjetin valinneet löysi sellaiset palvelut ja palvelujen tuottajat, mitkä totesi, niin kuin, että niillä nämä tarpeet oli sopivia, niin se oli niin kuin onnistunut osa-alue. Sitten avainkansalaisuuden hankkeessa todettiin, että budjetilla voisi hankkia jotain muitakin palveluja kuin sote-palveluja ja mitä nämä kunnat on etukäteen hyväksynyt näitä palvelutuotteja ja seteleitä. Ja sitten siihen pitäisi olla se tietty joustavuus. Ja sitten tiedän, mitä tahdon hankkeessa todettiin, että valittiin toisenlaisia sellaisia palveluita, mitä käyttäjä toivoi. Mutta todettiin kuitenkin se ongelma, mikä saattaa tulla siitä, että ei välttämättä löydäkään tällaisia yksilöllisiä palveluja, eli että se palvelujen kysyntä ja tarjonta voi ollakin, ettei ne kohtaa. Että olisi kysyntää, mutta ei olekaan tarjontaa. Voi se tietysti joskus olla toisinkin päin, mutta niin joka tapauksessa. Ja sitten hyvin tärkeä asia, että myös se, että se palvelu, mitä saadaan, niin se on laadukasta ja sitä arvioidaan jollain tavalla, niin se on tärkeää. Tässä THL-muistioissa vuodelta 2014, joka oli Anu Autio, niin on todettu mielestäni todella hyviä asioita. Eli että pitäisi olla valinnanvapauden lisäksi myös päätös siitä, että mihin sitä budjettia saa käyttää. Toisaalta sitten se, että jos budjetti ei riitä, palvelut pitäisi tarjota muulla tavalla. Tämähän nousi kyselyssä esille, että se olisi tosi tärkeää, että ei käy semmoista tilannetta, että tai ainakin niin kuin sitä pitäisi pohtia, että mitäs me tehdään, jos se budjetti ei riitä, niin tarkoittaako se sitä, että vammainen henkilö jää ilman sitä tiettyä palvelua, vai voisiko olla sitten niin, että kuitenkin sitten sen saa muulla tavalla, että se turvataan. Sitten tämä palveluntarjoajan monipuolisuus, jos on budjetti, niin olisi tärkeää, että niitä on saatavissa. Ja ehdottomasti ja tämän hankkeen tietysti tarkoituksenakin on se, että tämä henkilökohtaisen budjetin käyttäminen pitäisi olla vapaaehtoista. Eli se ei olisi pakollista, vaan sen voi valita, jos niin haluaa. Ja tähän myös kyselyn tulokset niin tosi voimakkaasti tuki tätä, että sen takia, että koska kaikilla ei välttämättä ole samoja edellytyksiä tai he voi jollain tavalla pelottaa tämä, että miten he osaa tätä käyttää, mitä se vaatii ja miten sen ymmärtää, niin siinä mielessä tämmöinen, että se olisi vapaaehtoista, niin se olisi niin kuin tärkeä asia. Se oli siinä. Kiitos Pauliina. Sun puheenvuoros herätti aivan valtavasti ajatuksia, ainakin mulla ja toivottavasti myös teidän kaikkien muiden päässä. Mulla käy ainakin ihan mylläkkä. Meillä on nyt varmaan aikaa muutamalle kysymykselle ennen lounastaukoa, ja jos tulee paljon kysymyksiä, niin nipistetään pikkasen vielä sit lounastauon jälkeen niihin aikaan. Mutta onko tullut, Päivi, oliko sulla joku? Täällä on varmaan Iiro näkee. Joo, okei, mä ajattelin, että sulla oli joku erityinen. Iiro katsoo joo, sieltä. Niemisen Elina vielä. Yes.
mikkikin saatiin toimimaan. Niemisen Elina vielä jatkaa kysymystään. Hän siis kysyy tuosta Skotlannin mallissa suorasta tuesta, niin kysymys jatkuu, että eli maksetaanko kokonaiskustannukset suoraan asiakkaalle? Kyllä tässä oli tarkoitus tuossa suorassa tuessa se, että ne maksetaan asiakkaalle ja hän sitä itse hallinnoi. Ja sitten vielä jatkuu, että onko mukana siis hallintokulut tässä Skotlannin mallissa? Täytyy hetken niin kuin mietin, että siinä joo. Niin, joo. Iiro, toistatko sinä? Joo, mä voin toistaa. Tässä tietenkin riippuu vähän siitä, että miten nämä hallintokulut niin kuin määritellään kussakin ikään kuin palvelussa tai avussa ja tuessa. Että mikäli ne hallintokulut on ikään kuin siinä, mitä mä sanoisin, leivottu sisään, niin sitten kyllä. Mutta se on aika tapauskohtaista aina. Pauliinan kanssa sovittu, että tuun tähän niin kuin keskusteleen, jos tulee semmoisia kysymyksiä. Tosiaan se aineisto on nyt siellä ja kaikkien nähtävillä, ja tähän oli tarkoitus, että nostetaan näitä just riittävyyden kannalta asioita, ja Pauliina on vasta aloittamasta sitä tutkimusta niin kuin siinä mielessä, että miten eri toimintamallit Skotlannissa yksityiskohtaisesti toimii, niin voi olla, että siellä lankojen päässäkin on tällä hetkellä enemmän ihmisiä, jotka on käynyt siellä vaikka tutustumismatkoilla Skotlannin järjestelmään tutustumassa, kuin mitä me vielä osataan siitä tässä kohtaa vastata. Mutta tietty on tarkoitus just tutkimuksen avulla niin kuin katsoa, että mikä niissä on semmoista, mikä on sovellettavissa Suomen järjestelmään, mitä me valitaan yhdessä, että tämän tyyppistä toimintamallia me halutaan tänne. Ja noi, mitä Pauliina nosti esiin, niin on ehkä niitä olennaisia kysymyksiä meidän järjestelmään rinnastettuna, että onko se esimerkiksi asiakkaalle sitten maksullista. Arvioidaanko se, että onko ylipäänsä oikeus budjettiin, niin tulojen, varallisuuden, tämmöisten asioiden perusteella, mitkä on ehkä niitä suurimpia eroja niin kuin suomalaisen ja pohjoismaisen järjestelmän ja sitten vaikka näiden britti- ja Irlannin tämänhetkisten järjestelmien välillä. Mutta toki myös nämä sitten, että mitä sillä suoraan maksulla, että koko raha tulee sulle ja sitten itse hoidat kaikki kustannukset, mitä siihen sisältyy, versus sitten, että siinä on joku maksettu ulkopuolinen toimija sun tukena ja apuna. Ja niin kuin Pauliina toi esiin, niin jossain järjestelmissä loppujen lopuksi sitten suuri osa siitä budjetista meneekin niihin hallinnointikuluihin, ja miten se vaikuttaa sitten taas siihen saadun palvelun määrään ja laatuun ja riittävyyteen, niin se on yksi asia. Ja sitten vielä se, että jos tavallaan niin sanotusti perinteisellä mallilla, eli hankitaan se, mitä sulle on budjetoitu palvelut, niin sitten sen viranomaistoimijan välityksellä, niin se ehkä oli karkeasti ottaen se kolmijako, tai sitten näiden yhdistelmällä, niin kuin oli se neljäs vaihtoehto noissa muutamissa. En tiedä, osattiinko vastata nyt Elinan kysymykseen, mutta sitä tietoa sieltä aineistoista kyllä löytyy ja ihan hyvinkin selvitettynä. Ennen kuin päästään teidät lounastauolle, niin mä oikeastaan haluaisin, että vaikka lounastauon aikana miettisitte hiukan yhtä kysymystä ja asiaa, mikä mun omassa päässäni tällä hetkellä kovasti pyörii. Pauliina puhuu valtavan ansiokkaasti muun muassa riittävyyden käsitteestä. Ja mä mietin koko ajan tavallaan sitä meidän vammaispalvelulainsäädännön olevan ja tulevan suhdetta tähän henkilökohtaiseen budjetointiin. Meillä vammaispalvelu, se lainsäädäntö, sieltä tulee paljon juuri näitä käsitteitä. Sieltä tulee välttämättömyys, on aina ehdoton edellytys erityispalveluihin. Sitten siellä puhutaan sopivasta, riittävästä, laadukkaasta. Ja sitten mä mietin, että kun me sanotaan, että tämä budjetti on yksi palveluiden järjestämisen tai ehkä pitäisi sanoa toteuttamisen tapa. Niin miten nämä suhtautuu toisiinsa? Ja sitten kun me puhutaan palveluista, pitääkö meidän puhua avustajatuesta, jotta me saadaan lavennettua sitä sitten, että mitä sillä budjetilla voidaan hankkia.
ihan tämmöinen ajattelin, että mietintä myssyyn, koska näillä on mun mielestä aika iso merkitys tämän kokonaisuuden.